Ja sitten jatkamme tällä tartuntatautilain pykälä 48 asialla. Käyn läpi tässä, miltä taudeilta työntekijöitä ja potilaita suojataan. Ja äänessä on taas asiantuntijalääkäri Lupo Jalonsalo täältä infektiotautien torjunta- ja rokotukset-yksiköstä. Ja aloitamme sitten tästä asiasta. Työturvallisuus ja potilasturvallisuushan kulkevat tässä pykälän 48 toteuttamisessa ihan käsi kädessä. Et siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköissä hoidetaan potilaita, joilla on tartuntatauti, ja potilaita, jotka sitten puolestaan on esimerkiksi sairauden tai sen hoidon takia hyvin alttiina tartuntatautien hengenvaarallisille seurauksille. Että se tutkimusnäyttö osoittaa selkeästi, että sekä sitten siellä ne toimintayksiköissä ne työntekijät ovat riskissä saada niitä tarttuvia tauteja potilaita, joita he hoitavat, ja sitten vastaavasti päinvastoin he myös voivat levittää näitä tauteja potilaiden keskuudessa. Ja nämä käytössä olevat hygieeniset toimenpiteet vähentää, mutta eivät poista tätä tartuntatauteihin liittyvää työ- tai potilasturvallisuusriskiä, niin tärkeitä kuin ne hygieeniset toimenpiteet ovatkin. Ja henkilöstö, käyn läpi nyt kaikki nämä pykälään 48 liittyvät suojatarveasiat tässä näkökulmassa, että aina käsittelen ensiksi sitä, että minkälaista on pykälän edellyttämä suojatarve tämän henkilökunnan työturvallisuuden näkökulmasta ja mitä se on sitten potilasturvallisuusnäkökulmasta. Ja influenssarokotukset todellakin ovat siis henkilökunnan omaksi suojaksi myös erittäin tärkeitä, että kyllä se sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstö on siis itse riskissä sairastua. Ja rokotus suojaa työntekijää ja työyhteisöä, että perusterveellä työikäisellä se rokottaminen ehkäisee parhaimpina kausina jopa 7-8 influenssaa 10. Ja erityisen tärkeähän tämä influenssarokote on työntekijälle, sellaiselle työntekijälle, jolla itsellään on joku perussairaus, jonka takia hän on alttiimpi hankalalle influenssalle tai sen jälkitaudeille. Ja tietysti on hyvin tärkeää sellaiselle työntekijälle, joka työskentelee itse lapsipotilaiden parissa, että lapset toimii tehokkaina influenssan tartuttajina ja pikkulapset sairastaa enemmän kuin muut ikäryhmät influenssaa. Se on myös tämä influenssarokotus erityisen tärkeä työntekijälle, joka itse on raskaana tai jos sitten omassa lähipiirissä on vakavalle influenssalle altis. Tässä kuvassa oikeastaan on yksi tämmöinen suomalainen artikkeli julkaistuna tästä, että kuinka siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteissä, niin kun potilaat sairastuvat, niin myös työntekijät sairastuvat, ja päinvastoin kun työntekijät sairastuvat, myös potilaat sairastuvat. Ja näitä esimerkkejä tietysti maailmalla on ihan pilvin pimein, ja sairaalaperäisissä epidemioissa niin potilaiden sairastuvuus vaihtelee 30-50% henkilökunnan sitten 11-60% esimerkiksi näissä tutkimuksissa. Ja sitten tämä influenssarokotus suojaa totta kai myös työkavereita, että jos pitää muistaa, että myös työkaveri voi kuulua näihin erityisiin riskiryhmiin, ja rokottamisen on osoitettu vähentävän hoitohenkilökunnan sairastuvuutta influenssaan parhaimmillaan jopa noin 90%. Ja se rokotus suojaa siis myös niitä omia läheisiä ja lähipiirirokotusten antamasta lisäsuojasta hyötyvät. Juuri nimenomaan esimerkiksi ne pienet lapset ja ikäihmiset ja raskaana olevat ja ne, joilla sitten on oma sellainen sairaus, joka heikentää elimistön puolustuskykyä. Ja se rokotus on paras suoja influenssaa vastaan. Et se uutisointi siitä rokotuksen tehosta voi joskus olla hämäävä, että rokotustehosta ikäihmisellä esimerkiksi niin ei voida suoraan vetää johtopäätöstä siitä, kuinka tehokas rokote on terveellä työikäisellä. Ja vaikka joskus rokotteen teho yhtä influenssavirustyyppiä vastaan jonain kautena olisi huonompi, niin se voi silti ehkäistä erittäin tehokkaasti toista sinä kautena kiertävää viruskantaa. Ja rokotteen teho voi siis eri kausina vaihdella, mutta etukäteenhän me ei voida sitä tietää, ja rokote on silti se paras suoja influenssaa vastaan. Ja hygieniatoimet on toki tärkeitä, mutta ne ei todellakaan sitten yksinään riitä tämän influenssan torjumiseen. Ja influenssahan on tämmöinen kosketus- ja pisartartuntaan tarttuva hengitystieinfektio. Itämisaika on lyhyt ja oirekuvahan voi olla aika rankka ja reilu, että korkeakuuminen infektio ja semmoinen pesäpallomailalla hakattu olo ja päänsärkyä ja muuta epämukavaa oloa. Ja henkilökuntahan ei helposti jää sairauslomalle, että venytään usein. Ainakin se eka sairastumispäivä ollaan töissä ja tartunnan saanuthan levittää virusta jo ennen kuin oireet alkaa ja tartuttavuus on merkittävintä juuri oireiden alussa.
Tässä seuraavassa kuvassa näkyy tuolla mustalla ympyrällä, kuinka se influenssaviruksen erittyminen alkaa, ja sitten taas neliökäyrä tässä kuvaa sitä, että milloin ne oireet alkavat tästä infektiossa tulla esille. Ja tutkimusten mukaan tämä oireettoman tai vähäoireisen tartuttavuus on enimmillään puolet, eli kyllä se runsaasti pärskevä ja reiluoireinen tartuttaa enemmän, ja sitten tietysti on vielä näin, että jos rokotettu sairastuu, niin oirekuva on yleensä lievempi. Sitten jos katsotaan tätä henkilökunnan influenssarokotusta sen potilasturvallisuusnäkökulmasta, niin me siis suojaamme tietysti vakavalle influenssalle alttiita asiakkaita ja potilaita niillä henkilökunnan rokotuksilla. Ja vaikkapa nyt näillä nimenomaan näillä pitkäaikaissairailla ja huonokuntoisilla vanhuksilla, niin rokotteen tuottama suoja jää ajaksi ja se lähipiirin rokottaminen antaa heille lisäsuojaa ja pienentää sitä sairastumisvaaraa. Ja nimenomaisesti se henkilökunta on siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteissä tämän potilaan ja asiakkaan lähipiiriä. Etenkin näissä osastoja ja hoivakotiolosuhteissa, niin siellä ollaan läsnä 24/7. Ja ikääntyneen suojaa voidaan sitten tehostaa heidän parissaan toimivien hoito- ja hoiva-alan ammattilaisten rokotuksin. Tässä on semmoinen englantilainen vanhainkotitutkimus, joka on tämmöinen laadukas tutkimus, jossa arvioitiin tämmöistä henkilökunnan rokotusten vaikuttavuutta erilaisiin asioihin. Ja tämä NNT-luku tässä kertoo siis, että kuinka monta hoitohenkilökuntaan kuuluvaa rokotettiin, että estettiin vanhainkotiasukkalta jonkunlainen yksittäinen tämmöinen lopputapahtuma, kuten vaikkapa nyt kuolema tai influenssan kaltainen tauti. Ja nämä NNT-luvut on todella tehokkaita, erittäin hyviä verrattuna esimerkiksi vaikka lääkehoitojen NNT-lukuihin, joissa saatetaan tarvita hoitaa useita tuhansia ihmisiä, että estettäisiin yksi joku merkittävä loppupäätetapahtuma jollakin lääkkeellä. Ja influenssa voi siis todellakin olla kohtalokas esimerkiksi niille, joilla on näitä tämmöisiä vastustukykyä heikentäviä tauteja, lääkitystä tai muuten vakavasti sairastuneelle tai tehohdossa olevalle, sydän-verisuonisairauksia poteville, erityisesti jopa terveelle ikääntyneelle, että tällä influenssaviruksella on semmoinen kyky aiheuttaa esimerkiksi tämmöisiä sydämeen liittyviä ongelmia ja sydäninfarkteja. Riski esimerkiksi niin kasvaa influenssan sairastamisen yhteydessä. Ja vakavalle influenssalautilta olivat siis tietysti myös nämä raskaana olevat ja pienimmät lapset. Ja ihan siellä, jos käydään läpi lyhkäisesti näitä ryhmiä, niin ikääntyneiltä influenssajälkitauteinen on siis vakava, jopa hengenvaarallinen sairaus, ja se influenssa voi pahentaa sitä perussairautta, romahduttaa sen yleiskunnan ja vahingoittaa sitä terveyttä pysyvästikin, selittää osan talvisesta ylikuolleisuudesta tämä influenssa, ja ikäihmisillähän tyypillinen jälkitauti on keuhkokuume. Itsessään influenssakin voi aiheuttaa, influenssaviruskin voi aiheuttaa keuhkokuume, mutta sitten tyypillisesti myös ikäihmiselle voi tulla bakteerien jälkitautina niin bakteerien keuhkokuume. Ja tämä influenssaviruksen tiedetään todellakin sit aiheuttavan näitä äkkikuolemia myös terveillä ja hyvinvoivilla ikääntyneillä, ja taustalla tosiaan on usein sitten tämä viruksen kyky aiheuttaa ongelmia täällä sydämen ja keskeisen verenkierron alueella. Ja sitten jos ajatellaan näitä perussairautensa takia riskiryhmiin kuuluvia, niin näillä influenssarokotuksilla voidaan vähentää sit influenssasta johtuvia sairaalan laitoshoitoja ja ennenaikaisia kuolemia, jos ajatellaan näitä tämmöisiä, että kun on tärkeää, että nämä henkilöt ottavat itse niitä rokotteita, ja sitten kun tähän vielä lisätään se, että henkilökunta heidän ympäriltään olisi rokotettu, niin saadaan paranneltua sitä suojaa. Raskaushan heikentää sitten elimistön puolustusjärjestelmää, mikä taas puolestaan odotettavan äidin riskiä lisää tälle sairastua tähän vakavaan influenssaan tai sen jälkitauteihin. Ja influenssan seurauksena niin lapsi voi sairastua jälkitauteihin, joista yleisimpiä on pienillä lapsilla nimenomaan niin bakteerin aiheuttamat korvatulehdukset ja keuhkokuumeet. Ja lapsethan joutuu influenssan vuoksi sairaalahoitoon yhtä usein kuin ikääntyneet. Ja yleisimmät syyt lasten sairaalaan joutumiselle on verenmyrkytysepäilyt ja alahengitystieinfektiot ja astman vaikeutumiset ja kuumekouristukset, että influenssa on yksi ihan merkittävimmistä kuumekouristusten aiheuttajista. Sitten harvinaisempia tämmöisiä influenssaan liittyviä vakavia komplikaatioita ovat sitten tämmöiset aivoaineen tulehtumiset ja sydänlihaksen tulehdukset.
Sitten ihan lyhkäisesti vielä puhutaan influenssarokotteista itsestään, että kausinfluenssarokotteistahan on käyttökokemusta siis kertynyt 50 vuoden ajalta, ja ihan käytännössä meillä on siis useiden satojen miljoonien annosten käyttökokemus käytetyimmistä rokotevalmisteista. Ja meillähän on sitten tästä influenssarokotteista niin todella iso osio siellä rokottaminen sivustolla, ja sieltä löytyy sitten näitä riskiryhmäasioita ja riskiryhmiin liittyviä juttuja. Sieltä löytyy itse tästä influenssarokotteesta paljon tietoa, ja myös tämä influenssarokotuksista kysyttyä osio, että siihen kannattaa käydä tutustumassa, jos joku asia, jotakin asiaa haluaa siitä influenssarokotteesta tietää. Ja tämän influenssarokotusten suhteen sitten näissä useissa, jos ajatellaan sairaanhoitopiirejä, niin siellä on jo aloitettu ihan systemaattinen työ paljon ennen tämän tartuntatautilain uudistusta, ja täytyy kyllä ihan sanoa, että siellä sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten influenssarokotuskattavuudet ovat nousseet merkittävästi jopa aivan erinomaiselle tasolle, ja eroja toki tietysti on vaikkapa eri henkilöstöryhmien välillä. Sitten seuraavaksi se toinen tauti, jota me torjumme tällä pykälällä 48, ja vesirokko, joka on siis erittäin herkästi tarttuva virustauti. Ja tässäkin jälleen kerran, niin kuin usein virustaudeissa, niin sairastunut voi tartuttaa jo 1-2 vuorokautta ennen oireita. Tämä leviää pisaratartuntana, ja lyhyehkin oleminen samassa huoneessa riittää. Jos olet itse vielä vesirokolle altis ihminen, niin se riittää, kun olet samassa huoneessa lyhyehkin aikaa vesirokkoa. Tartuttavan henkilön kanssa. Ja tautitaakkahan on vesirokon suhteen ollut meillä Suomessa tosi suuri, että nyt tietysti sitten tilanne tulee vähän muuttumaan, koska lasten rokotusohjelmaanhan on tullut tämä vesirokkorokotukset syksystä 2017 lähtien, ja nämä tulee vähentämään sitä viruskiertoa ja tietyllä tavalla sitä tautitaakkaa, mutta toisaalta sitten se tautitaakka tulee siirtymään ehkä vähän sinne myöhäisempään ikään, että jos vesirokkorokotusta ei ota tai ei sitä voida antaa, sinne jää jonkun verran ehkä niitä rokottamattomia, ja siihen vesirokkovirukseen voi sitten törmätä, jos ei missään muualla, niin ainakin sitten ehkä esimerkiksi vaikka matkalla, ja sitten voidaan tulla sitten takaisin sieltä kotiin, ja sitten tosiaan sairastutaan siihen, ja kun mitä vanhempana sen tavallaan sairastaa, niin sitä rankempi se voi olla. Vesirokkoon liittyy paljon näitä komplikaatioita, että ihan merkittäviä isoja komplikaatioriskejä, muun muassa siis keuhkokuumeet ja aivotuledukset ja tämmöinen pikkuaivoataksiakin. Ja vesirokko siis aikuisella, niin mehän ollaan siis Suomessa suositeltu vesirokkorokotusta jo pitkään kaikille niille, jotka ei ole sairastanut vesirokkoa ja on sitten aikuisia tai. Koska se sairastaminen on tosi paljon rajumpaa kuin jos tämän taudin sairastaisi lapsena, ja se johtaa ihan yleisesti jälkitauteihin, että aivotulehduksen saa jopa 1/14 000 aikuisena sairastuneesta, ja tämähän on siis 7-kertainen riski lapsiin verrattuna, ja myös kuolemanriski on noin 25-kertainen lapsiin verrattuna, ja erityisessä riskissä vesirokon suhteen on ne, joilla puolustuskyky on heikentynyt sairauden tai sen hoidon takia. Vesirokko raskaana olevalla on oikeastaan aika katastrofaalinen. Etenkin alkuun raskauden aikana niin se vesirokko voi johtaa tämmöisen lapsen synnäiseen vesirokkooireittymään. Toisella kolmannella raskauskolmanneksella sairastettuna niin vauvalle syntyvällä voi olla vyöruusu. Ja sitten vesirokko lähellä synnytystä on aina, altistaa aina vauvan alttiiksi tämmöiselle ihan hengenvaaralliselle infektiolle. Ja tietysti myös itselle raskaana olevalle itselleen siis vesirokko on rankka tauti, että siihen liittyy keuhkokuumeen riskiä ja kuolleisuusriskiä, ja raskaana olevien vesirokkoahan me pyrimme siis estämään kaikin keinoin. Ja vesirokkorokotukset on henkilökunnan oman työturvallisuuden vuoksi niin kuin tärkeitä, että henkilökuntahan kohtaa vesirokkoon sairastuneita, työnantajahan on velvollinen suojaamaan työntekijää, ja todella pitkään on suositeltu, että rokotusta tarjotaan terveydenhuollon päiväkotien ja koulujen työntekijöille, jotka eivät tiedä sairastaneensa vesirokkoa, mutta pitää muistaa, että se rokotustarve on todella vähäinen tällä hetkellä, koska aikuisväestöstä se valtaosa on aikanaan pienen lapsena itse sairastanut vesirokon, että se on todellakin joku ihan 1-2%, joka olisi selvinnyt aikuisikään asti sairastamatta sitä. Et potilasturvallisuuden näkökulma ei tavallaan niin tuolla näihin rokotuksiin tietyllä tavalla mitään lisää uutta, että tätä on tosiaan pitkään siis aikuisväestölle suositeltu. Ja sitten potilasturvallisuusnäkökulmasta, jos ajatellaan taas sitten, että se suoja on todella
tosiaan niin kuin tärkeä, jos työskentelee sitten näiden erittäin vakavasti sairaiden kanssa tai joilla on sitten elimen puolustuskyky heikentynyt merkittävästi. Ja sitten myös etenkin nämä raskaana olevat ja vastasyntyneiden parissa työskentelevillä, niin suoja tulisi olla kunnossa. Sinun suojasi suojaa myös siis heitä. Ja vesirokkorokotteesta nyt sen verran sitten tässä tavallaan niin kuin tässä pykälää 48 ajatellessa, niin tautihistoriahan autetaan ihan haastattelemalla tai sitten jos on käytössä tämmöinen työterveyshuollosta annettava itsearviointilomake, jossa miettii sitä, että onko tämä suoja kunnossa tai ei, niin jos sitten jää vähän epävarmaksi, että onko sairastanut vai ei tai, tai että ei ole siitä varma niin, tai ei ole saanut sitten tätä kahtannosta vesirokkorokotusta, niin rokotussuojan täydentäminen on sitten tarpeen ja sitten rokotuksestahan ei ole mitään haittaa, vaikka olisi, jos se suoja näitä tauteja vastaan, että epäselvissä tilanteissa rokotus kannattaa aina ottaa. Vesirokkorokote itsessään on hyvin siedetty ja siitäkin on ihan valtava määrä käyttökokemusta, että yli 200 miljoonaa annosta on parinkymmenen vuoden ajalla vesirokkorokotteita täällä ympäri maailmaa annettu. Ja hyvin harvinaisia ovat nämä vesirokkorokotteen jälkeiset oireet, että tämä vesirokkorokotehan sinällänsä sisältää eläviä heikennettyjä vesirokkoviruksia ja voi aiheuttaa lieviä taudinkaltaisia oireita. Ja kun se sisältää niitä eläviä heikennettyjä vesirokkoviruksia, niin sitä ei anneta sitten näille tiettyihin ryhmiin kuuluville. Ja tämä vesirokkorokote sisältää tämmöisen hyvin vähäisen jäämän tätä neomysiinia alle 25 mikrogrammaa ja yleensä siis neomysiinin allergisen voi rokottaa ihan normaalista, koska useimmiten neomysiinin allergia on tämmöistä viivästynyttä muotoa, mikä ei lisää riskiä tälle vakavalle allergiselle reaktiolle. Jos sitten olisi tiedossa ihan tällainen, että on tullut aikaisemmin vakava allerginen reaktio neomysiinistä, niin sitten ei anneta. Ja tuhkarokko, kolmas näistä meidän pykälän 48 torjuttavista taudeista, niin sehän on sitten erittäin herkästi tarttuva virustauti ja sairastunuthan erittää virusta niin runsaasti ja se leviää kosketus- ja pisätartuntaan ilmateitse ja kelluu ilmassa ja säilyy pari tuntia pinnoilla, että tämähän riittää, että tuhkarokolle altis ihminen menee sellaisen huoneeseen, jossa tuhkarokkopotilas on parin tunnin siellä sisällä aikaisemmin tai tuhkarokkaa tartuttava henkilö on siellä ollut, niin silloinkin sen tartunnan voi saada. Ja yksi sairastunut todella tehokkaasti pystyy tartuttamaan näitä tuhkarokolle alttiita ihmisiä. Ja tässä jälleen kerran, niin tämähän on myös tauti, joka tarttuu ennen ensimmäisiä oireita. Ja tämä on sitten tauti, joka on ehkäistävissä vain rokottamalla. Ja tähän ei ole mitään spesifistä antivirushoitoa. Toisin kuin influenssaan ja vesirokkoon, niin on antivirushoito, mutta tuhkarokkoonhan tällaista hoitoa ei ole olemassa. Ja tuhkarokkoon liittyy näitä vakavia seurauksia, keuhkokuumeita, aivotulehduksia, tämmöinen SSP, joka on tämmöinen hitaasti viiveellä alkava ja hitaasti etenevä aivojen tulehdus, joka johtaa aina vammautumisen kautta kuolemaan. Ja ylipäätänsä tuhkarokkoon liittyy kuolleisuutta, että 1-3 henkilöä 1000 sairastuneesta ihan länsimaissakin siihen menehtyy. Se on erityisen vaarallinen tuhkarokko pienimmille lapsille ja niille, joilla taas jälleen kerran se elimistön puolustuskyky on heikentynyt, ja sitten raskaana oleville. Ja tuhkarokkohan me on hävitetty, kuten muutkin MPR-taudit, eli sikotauti ja vihjuurirokko, niin yhtä lailla niin hävitettiin Suomesta ihan, Suomi torjui nämä MPR-taudit ensimmäisenä maailmassa, niinpä meillä ei enää esity tämmöisiä kotoperäisiä epidemioita, mutta kyllä sitten satunnaisia tämmöisiä tuhkarokkotapauksia, käytännössä katson ulkomailta tuotuja useimmiten ja pieniä tartuntatautiketjuja toki. Ja tuhkarokko on ihan täällä meidän heti, kun meiltä rajoiltamme lähdetään eteenpäin, että ihan Euroopassakin on tuhkarokkoa ja ylipäätänsä MPR-tautia esiintyy heti meidän omien rajojen ulkopuolella. Tuolla on tuon kuva ICDC:n kartasta ja nämä isoimmat pampulat tuolla on tuommoinen 5000 raportoinnin luokkaa, 5000 keisiä. Ja sehän raportointi on usein sitten vähän tämmöinen jäävuoren huippu. Ja sitten nämä MPR-rokotukset ihan tämän henkilökunnan suojaksi on tosi tärkeitä, että kyllä siellä terveydenhuollon työntekijöillä on keskimääräistä suurempi riski kohdata tuhkarokkoa tartuttava. Ja meillähän ei todellakaan näitä laajoja epidemioita pitäisi olla, mutta pienet paikalliset epidemiat kyllä on mahdollisia, sillä meillä on ollut sellaisia alueita, joissa tuhkarokon torjunta ei ole enää ollut ihan niin hyvä, tai ei ole ollut siis hyvä pidemmältä aikaväliltä, jolloin sinne
voi tätä tuhkarokolle altista väkeä kertyä, ja sinne, jos se tuhkarokkovirus löytäisi, niin sitten sieltä niitä sairastuneita tulisi, ja ne hankeutuisivat sinne terveydenhuoltoon sitten hoitoon. Ja MPR-rokotukset sitten, niin se on tarpeellinen kaikille, jotka, joilla ei ole sitä sairastettu tautien antamaa suojaa tai jota ei ole aikaisemmin rokotettu, ja tätähän on siis todellakin pitkään tarjottu kaikille maksuttomana osana rokotusohjelmaa. Rokotustarvehan on tämän pykälän 48 mukainen, rokotustarve on kohdallisen pieni. Osahan työntekijöistä on sairastanut ihan pienenä tuhkarokon, kun ei ole vielä ollut rokotuksia olemassa. Ja valtaosalla taas rokotukset on kunnossa, että niihin tämmöiseen yleiseen suositukseen nähden potilasturvallisuusnäkökulma ei tuo niinku tavallaan mitään lisää uutta näihin rokotuksiin. No sitten jos me katsotaan tätä nyt sitten potilasturvallisuusnäkökulmasta, niin tuhkarokkohan on hengenvaarallinen sinne immunipuutteisille ja henkilökunnan rokottaminen suojaa myös esimerkiksi pienimpiä lapsia, vammaisia ja raskaana olevia. Ja toki tietysti lisäetuna on se, että silloin suojaa myös, tämä rokote suojaa myös näiltä virusrokolta ja sikotaudeilta, ja niihinkin liittyy merkittäviä tautiriskejä. Ja sitten tästä MPR-rokotteesta itsessänsä, niin pykälään 48 toteutellaan, niin taas tautihistoria selvitellään haastattelemalla tai itsearvioimalla. Ja muistetaan se, että se suoja voi olla vajaa, etenkin siellä 1970-luvun tuntumassa molemmin puolin hivenen niin syntyneenä. Ja silloin ollaan se viruskierto tavallaan täältä pikkuhiljaa sieltä Suomen maasta sitten hävitetty niillä tehokkailla rokotuksilla. Ja ei ole siis välttämättä itse siihen virukseen myöhemmin sitten sitä kohdannut, ja ei taas toisaalta ole kuullut rokotusten piiriin. Jos on epäselvää, että onko suoja kunnossa, niin silloin se rokote kannattaa ottaa, ja taaskaan siitä ei mitään haittaa, vaikka sitten se annettaisiin, vaikka olisi sairastanut tuhkarokon. Ja tämäkin rokote sisältää niitä eläviä heikennettyjä viruksia, ja voi aiheuttaa jotain lieviä taudin kaltaisia oireita. Yleensä hyvin siedetty sinällänsä muuten. Ja rokotteet ei siedä siellä merkittäviä määriä kananmunan proteiinia, voidaan antaa ihan hyvin kananmunan allergisille. Ja tämäkin rokote sisältää ihan vähäisen jäämän neomysiiniä. Mutta sitten on myös ne ryhmät, joille tätä ei anneta, koska siellä on niitä eläviä heikennettyjä viruksia. Sitten se taudesta se viimeinen torjuttava eli hinkuyske, joka on tämmöinen herkästi pisaratarttuna tartuntana tarttuva bakteeritauti, jossa sitten se tartuttavuus on suurinta siellä oireiden alussa. Ja siitähän tähän sairastunut voi tartuttaa todella pitkän aikaa tätä tautia. Ja tämä on vähän semmoinen salakavala tauti, koska aikuisilla tämä on vain tämmöinen pitkittynyt yskä, mutta sitten imeväisikäisellehän tämä tauti on jopa hengen vaarallinen. Suomessa ei mitään laajoja epidemioita esiinny, mutta paikallisia epidemioita kyllä esiintyy. Ja tosiaan sitten silloin on se riski, että ne lapset, jotka ei ole vielä ehtinyt rokotusikään tai ei ole ehtinyt saada sitä rokotussarjaa, pari annosta antaisi jo hyvän suojan, mutta lapsethan saa hinkuyskältä suojaavaa rokotetta vasta kolmikuisena, viisikuisena, niin erityisesti sitten nämä imeväisikäiset ovat sitten alttiina saada sitten tehohoitoon tai pitkittyneeseen sairaalahoitoon johtavia oireita. Ja ihan pikkulapsilla, imeväisikäisillä nämä hengityshankaluuksiin liittyvät hapattomuudet voivat vaurioittaa aivoja. Ja hyvin harvoin tämä tauti voi myös totta kai johtaa siis kuolemaan. Ja hinkuyskä on torjuttu meillä myös rokotusohjelman turvin. Sairastaminen ei anna kunnollista pitkäaikaista suojaa. Taudin sairastunutkin tarvitsee rokotteen. Myöskään rokote ei anna kovin pitkäaikaista suojaa. Ja aika usein siis se lähellä oleva aikuinen olisi se tartunnan lähde. Meillähän hinkuyskäsuojaa tehostetaan siellä 4-vuotiaana, 14-15-vuotiaana. Ja nyt just on tullut sitten aikuisten rokotusohjelman tuore muutos tai tulossa juuri siis kohta voimaan, jossa siis 25-vuotiailla aikuisille annetaan DT, eli kurkkumätön jäykkäkoristustehosteen sijasta tämä DTAP-rokote, joka sitten suojaa antaa. Tehostaa tätä suojaa myös hinkuyskää vastaan. Sitten meillä on tietysti ollut myös tätä puolustusvoimissa alokaille on tarjottu samaa rokotusta. Ja potilasturvallisuusnäkökulmasta, niin meillähän on tosi pitkään suositeltu tätä DTAP-rokotusta vastasyntyneiden ja pieniä imeväisikäisiä hoitaville terveydenhuollon henkilökunnalle. Ja sinun rokotuksesi suojaavat sinun itsesi lisäksi siis pieniä ja näitä altteimmassa iässä olevia imeväisikäisiä. Ja sitä hinkuskasuojaa niin ei tarvitse edellyttää kaikilta henkilöstöltä, eli terveyskeskuksissa ja sairaalassa valtaosa asiakkaista ja potilaista on muita kuin himeväisikäisiä. On tärkeää, että näihin hinkuiskalta suojat DTA-rokotukset kohdentaa niihin toimintayksiköihin, joissa sitten työskennellään jatkuvasti alle 1-vuotiaiden parissa, kuten keskoloissa, pikkulasten osastoilla ja neuvoloissa. Ja kaikilta sitä todellakaan ei sitten tarvitse edellyttää.
Ja tämä DTaP-rokote, niin erillistä hinkuisperokotettahan ei ole siis koko maailmassa. Tätäkin joskus aina kysytään, että onko, no ei ole. Ja tämä rokotehan ei sisällä mitään eläviä taudinaiheuttajia, samallahan tehostuu siis suojasta kurkkumätä ja jääkkäkorustusta vastaan. Mutta koska tämä hinkuiskasuojateho alkaa laskea noin 5 vuodessa, niin sen takia niiltä, jotka jatkuvasti työskentelee siellä limeväsikäiden parissa, niin niiden suoja tulisi tehostaa 5 vuoden kuluttua. Tässä oli sitten se suositus, että jos se DT-tehoste oli vastikään annettu, niin DTaP-rokote kannattaa antaa vasta, kun edellisestä DT-rokotuksesta on kulunut 2 vuotta. Näin. No sitten vielä vähän kertausta siinä, että tässä pykälässä 48 siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimintakyksiköissä on siis nyt määritelty ne tilat, joissa hoidetaan näitä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Ja sitten toimipisteiden johtoon käyttänyt tässä apunaan tartuntatautien torjunnan ammattilaisia ja henkilökuntaa on toivottavasti siellä riittävästi informoitu ja tehty hyvää perehdytystä ja koulutusta. Ja opiskelijoiden suhteen, niin minulla oli tässä tämmöinen ihan pieni dia vaan siitä, että myös työharjoitteluun tulevien opiskelijoiden suojasta huolehditaan. Siitä huolehtii siis opiskeluterveydenhuolto noista kaikista edellä mainituista, mitä tavallaan käytiin läpi. Ja kerrotaan nyt vähän vielä sillä näin päin tätä, että rokotustarve on todella pieni vesirokkosuojan suhteen suurin influenssa-osalta ja sitten työnantaja huolehtii näistä rokotuksista ja tämä tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistus tarjoaa sitä mahdollisuuden parantaa sitä työturvallisuutta samalla, kun parannamme sitä potilasturvallisuutta ja infektioiden ja tartuntatautien torjunta on osa tätä laadunhallinta ja ammattietiikkaa. Näin, kiitos. Tartuntatautien torjunta on yhteistyötä.